Katsotaas vielä. Mies Pate. Postimies Pate. Erikoislähettipalvelu. Postin tuo Pate. Katsokaa kaikki! Poika! Hän pelastaa kaikki! Varovasti, lepakkopoika. Varo, pyykkejä. Mitä te, Juho? Tapan tänään Villen! Autamme armia eläinpäivän puuhissa! Oho. Erikoislähettipalvelu. Pate täällä. Pate, sinua odottaa täällä harvinainen kuljetus. Pääsetkö tänne nyt heti? Ei. Pate! Tervehdys, Pekka. Pekka! Siinähän sinä olet. No, missä on se kaparnainen nainen? Tule tänne! Aha, tämäkö se on? Lepakoita. Anteeksi. Lepakoita. Lepakoita. Mä lepakoita. Lepakoita. Mä lepakoita. Ahaa, nämä ovat niitä lepakoita. Siinä tapauksessa tule, Jessi. Ja muista, lepakot nukkuvat Lepakoita. päivisin ja valvovat öisin. Eli sinun täytyy olla hyvin hiljaa. Hiljaa. Älä huoli, Kakka. Tule, Jessi. Viedään lepakot. Katsokaa kaikki! Tässä on poika! Ja musta kokko! Tule nyt, peli. Valmiina auttamaan hevosnaista! Kumpa jompikumpi lepakkoihmisistä voisi auttaa pelin kanssa? Onnea matkaan! Homma. Toivottavasti hedelmälepakkomme eivät heränneet siinä metelissä. Ei, sikeässä unessa ovat vieläkin. Pate, ole potilas. Päästätkö ohi? Kamalasti melua joka paikassa. Ei lennu. Tahdotko nähdä viimeisimmän keksini? En voi pysähtyä. Minulla on kuljetus. Missä ihmeessä lepakot ovat? Mitä on tapahtunut? Pekka, tämä on kamalaa. Mitä lepakoille on tapahtunut? Lepakoita. Pate on siellä aivan tuota pika-armi. Toitko yllätysvieraani? Toin kuin toinkin. Mutta... Ja tässä oli kaikki Pikku Kakkosesta.